Rimpo Asbest on pirkanmaalainen asbestipurku, timanttityö, normaalipurku ja kokonaispurkuja tekevä yritys. Meillä on noin 50 henkeä töissä ja autoja noin parikymmentä, missä me käytetään täällä ne aina öljynvaihdossa ja muissa huolloissa. Parasta täällä, että aikaa varaamatta pääsee sisään. Meillä on paikantimet autosta, missä me nyt nykyään nähdään sitten tietokoneella, että koska on huoltoväli ja katsas tulossa, niin voidaan ilmoittaa viikkoa kahta aikaisemmin, että kilsat tulee täyteen, että käy jossain välissä vaihdattaan öljyä. Me voidaan missä kohtaa päivää vaan joku katsoo, että on hyvä väli tulla, niin se ajaa tuohon ja noin vartissa on pisin aika, mitä mä oon joutunut odottamaan. Täällä on mukavaa asiakaspalvelua, että odotellessa saat tuosta kahvit juoda ja on päivän lehdet yleensä pöydässä, että se odotusaika, että öljyt on vaihdettu, niin menee aika nopeasti. Rahallisesti, jos ajatellaan autoa, mikä meillä on työmiehillä, niitä on aina kaksi autossa, että jos auto on pois käytöstä, niin me joudutaan yleensä sitten vuokraan, mitä meillä on joskus käytetty, niin jouduttu vuokra-auto. Tässä se on noin puolessa tunnissa ohi, että kyllä siinä mä lasken, että rahallisia säästöjä tulee vuositasolla tuhansia euroja. Tätä paikkaa voin suositella yksityisille ja yrittäjille juuri sen helppouden takia, että jos on kiireinen aikataulu, niin tänne pääsee todella helposti vaihtamaan.